Hei moikka. Mä törmäsin ihan mielettömän hienoa ideaan täällä TikTokissa. Eli tässä tulee tämmönen tosi joulunen ihana kaakao, mikä on suklaamunan sisällä. Eli tosiaan sä tarvit suklaamunia, minkä sä halkaset, sä laitat sinne sisälle kaakaojauhetta, sit tollasia pieniä vaahtokarkkeja. Ja sit se toinen puoli, niin sitä vähän lämmität kuumalla pannulla niin, että se sulaa. Ja liimaat sen takas sit siihen toisen puoliskon päälle, että siellä kaikki täytteet pysyy sisällä. Sit sä laitat sen kuumaan maitoon. Ja sä vähän sekoittelet, niin sitten sulle tulee aivan ihana kaakao, mihin nousee vaahtokarkit siihen pinnalle. Ja hei, tee näistä sellaisia pieniä syötäviä vietäviä sun ystäville. Eli laitat sellofaanipussiin tämmöisen suklaamunan, piparin ja vaikka semmoisen karkkikepin ja jotain karkkia. Tämä on aivan ihana jouluinen yllätys. Moi!